Tuossa on aika hyvä kuha. Mie kokkelen tällä matikalla sitä. Nyt on kiinni. Hyvä Iiva. Kuha. Oisko ruokakuha? Häh? On se. Kuhakin on. Onko noin? Joo. Heti kun matikkaan vaihettiin, niin rupesihan lyö. Tää tuli Oliko kuha. muuten eka vai toka yritys ottaa matikalla? Ekalla vai Eka kuha. silloin alkuretussa sillä ei oikein toiminut. Hyvän näköinen kuha. Eikö oo? Tää niskä huuaks tuo. Annatko Iivo pihit? Jos ne on. Ne on täällä haavi alla mun. Se on pistänyt suun suppuun. Se halus pistää suun suppuun. Otapas. Eikö komia? Mitä se olisi? Olisiko 5-vitoinen 60 kuhaa? Otettaanko me ruuaksi? Otetaan Joo. ruuaksi. Joo. Eikö olisi hyvä syödä kuhaa? Joo. Joo. Käsi rupes. Lyvän tajukankkaalle ja sitten laitetaan vereet pihalle täältä ja laitetaan sumppuun vähän. Laitetaan sumppuun vettä ja sinne vähän lillumman, niin varmasti saadaan hyvin verestynyt kuha. Semmonen, se oli nätti. Kyllä se siellä 60 sentin kantturoissa varmaan on. Heti tuli vesi punaiseksi. Saanko mä käyttää hopea?